Ja näin tutkimusmatkailija Niemelän tarkoituksena on mennä tutkimaan vanhaa Pispalan valtatien tien pohjaa. Eli nyt laskeudun tästä Ratakadun alkupäästä tänne junaradan lähelle. Kuten huomaatte, tässä on junarataa ja sitten tätä Ratakadun tukimuuria. Tarkoituksenani on löytää vanha Pispalan valtatien tien pohja. Ja luulisinpa, että tästä se löytyy, nimittäin erään tiedon mukaan täällä olisi vanhoja kilometripylväitä, jotka viittaisivat tällaiseen tien pohjaan, mutta olen hieman skeptinen sen suhteen, nimittäin no niin, sielläpä näyttääkin edessä olevan yksi tuollainen pylväs. Kuten huomaatte, edessä on Tipotien uunituore, no en ihan uunituore, mutta muutaman vuoden takainen terveysasema. Eli kuljen tässä ihan radan vartta. Tästä on ihan hiljattain siivottu, kaadettu puita paljon pois, joten näkymät ovat aika avarat siinä suhteessa. Mutta kiinnostukseni kohde on tuo seuraava pylväs, joka tuossa on. Ja erään tiedon mukaan tämä voisi olla vanhan Pispalan valtatien tien pohjaa, joka nousi tuossa vielä ennen sotia nykyisen Ratakatu 5 kohdalta, Vanamon kauppatalon kohdalta ylös nykyiselle Pispalan valtatielle. No niin, nyt lähestymme sitten ensimmäistä pylvästä. Kuvataanpa sitä vähän lähempää, otetaan vähän siitä erilaisia kuvakulmia. Näin. Tällainen pylväs löytyy täältä tämän vanhan tienpolun ja tien pohjan nykyisen polun kohdalta. Tähän on näköjään sitten nuoriso tai nuoriso, mutta kuitenkin. Tänne on vähän graffittisysteemiä tehty tähän pylvääseen sitten jotain pieniä. Täällä on eräs vuosiluku tai jotain lukuja täällä lukee, eli kuvaan lähempää 106, jos oikein pystyn tulkitsemaan tämän numeron tuosta. Sitten tässä päällä, siinä on hieman tuollaisia roskia, mutta siinä on ihan selvästi jonkunnäköinen, olisiko tuo sitten joku reikä jollekin tangolle tai vastaavalle. No, menemme eteenpäin ja pohdiskelemme tätä asiaa tässä matkan varrella, koska täällä tiettävästi on toinen samanmoinen pylväs. Erään tiedon mukaan näitä pylväitä olisi peräti 3 kappaletta jäljellä tässä vanhalla tien pohjalla, jos tämä nyt sellaiseksi osoittautuu. En varmaankaan pysty tällä reissulla määrittelemään sitä, että onko tämä nyt se vanha tienpohja vai ei, mutta tämä on oletus. Ja oletus siitä, että nämä pylväät olisivat kilometripylväitä, saattaa kyllä osoittautua epäilyksen alaiseksi, nimittäin miksi ne olisivat jätetyt paikoilleen. Tässä on tämä toinen pylväs. Siinäkin on hieman tämmöistä graffititaidetta. Kuten huomaatte, niin samantyyppinen pylväs on kyseessä, eli siinä on myöskin tollainen reikä tuossa päällä. Kielii siitä, että siihen on varmaankin jonkunnäköinen keppi tai pidike laitettu, mitä tarkoitusta varten sitten onkaan. Arvelisin niin, että jos tämä on vanha tienpohja, niin näiden pylväiden tarkoituksena on ollut estää ihmisiä ikään kuin tippumassa tuonne radan varteen. Eli näihin pylväisiin olisi laitettu jonkinnäköinen rauta, metalli, muu vastaava mötikkä ja sitten siitä kiinni ketju, joka yltää aina seuraavaan pylvääseen saakka ja sitten siitä viimeiseen pylvääseen. 2 pylvästä löysin täältä. Totean, että nämä eivät ole mitään kilometripylväitä, vaan suojakaiteen vanhoja jäännöksiä.